No niin, edellisessä jaksossa saatiin piirrettyä tämä mallinne tähän vaneerille ja tässä jaksossa olisi nyt tarkoitus sitten sahata se irti ja sen jälkeen hioa ja viimeistellä. Ja siihen tarvitaan tietysti suojavälineitä, kuulosuojaimet, suojalasit ja sitten sahaamiseen käytetään nyt tässä tämmöistä pistosahaa, kuviosahaa. Voi sahata myös käsiin, jos ei ole koneita käytettävissä. Tietysti vannesahakin toimii erinomaisesti tässä työvaiheessa. Sitten kappaleen kiinnittämiseen tarvitaan 2 kappaletta puristimia ja sitten joku tämmöinen vähän isompi talla siihen alle. Ja sitten on hyvä olla sen lisäksi vielä teräsviivain, lyijykynä ja sitten tuohon viimeistelyvaiheeseen sitten hieman tuki ja sitten hieman paperia. Ja seuraavaksi katsotaan tuohon apuviivojen piirtäminen. Apusahauksia tarvitaan sitä varten, että nämä laudan päädyt on täällä ihan liian jyrkät, joten sitten piirretään noille apusahauksille apuviivat, mitä pitkin sitten sahataan. Eli nuo apuviivat piirretään tänne kaikkein jyrkimmän kaaren alkukohtaan ja ne kannattaa tuoda aika suoraan täältä maneerin reunasta tänne ja piirretään niille ihan vaan suorat viivat tästä sille kohtaan, mihinkä se viiva kuuluu. Ottia rallaa noin. Ei haittaa, jos menee tuolla vähän yli, kunhan ei sitä sahausta tee siellä yli. Ja tuo keula on tuolla sen verran loivempi, että sinne ei välttämättä tarvitse tuota sahausta tehdä. Seuraavaksi kiinnitetään sitten tämä kappale tähän höyläpenkkiin sahamista varten. Ja sitä varten tosiaankin tarvitaan tuo pitkä tukipalikka ja sitten nuo 2 kappaletta puristimia ja kiinnittäminen sillä tavalla, että tämä laudan keskilinja täällä niin jää tänne höyläpenkin reunan ulkopuolelle justiinsa. Sillä vältetään sitten se, ettei vahingossa sahata sitten höyläpenkkiin tuossa. Ja laitetaan tuo puristuspalikka tuohon paikalleen parilla puristimella. Noin, nyt on kappale kiinnitetty. Seuraavaksi otetaan sitten tämä kuviosaha täältä ja kiinnitetään siihen terä. Teräksi kannattaa tosiaan valita tämmöinen mahdollisimman hienohampainen terä, koska se repii kaikkein vähiten tuota vaneeria. Ja koneessa täällä niin on yleensä tämmöinen heilurin säätö, koska tämä terähän tekee normaalisti tässä koneessa tämmöistä pientä heiluriliikettä tuonne eteenpäin, niin sitä saadaan säädettyä täältä. Ja nyt tässä kohtaa, kun sahataan tuommoista ohutta vaneeria, niin sen ei tarvi hirveän iso olla tuo heilurin. Voidaan kääntää se tuonne vaikka kohtaan 2 tässä sahassa. Ja ennen terän kiinnittämistä huolehdi siitä, että koneeseen ei tule virtaa. Ja seuraavaksi vedetään sitten tuo terä kiinni tuonne koneeseen. Eli sieltä pikalukitus auki, terä sinne sisään ja katsotaan, että se on varmasti tuolla ohjaajan rullalla tukevasti. Seuraavaksi voidaan ruveta sahaamaan, mutta ennen sitä laitetaan vielä tietenkin suojaimet päälle. Ja sahatessa tulee huolehtia siitä, että käsiä ei työnnetä tänne levy alle. Tältä reunasta voi pitää ihan varovasti kiinni tukemassa tuota levyä. Ja saha laitetaan tänne ihan levyn reunaan. Ei kannata lähteä missään hirveän jyrkässä kulmassa. Ja sen jälkeen, ennen kuin terä koskee tuota vaneerin reunaa, niin painetaan liipasimesta sillä tavalla, että terä lähtee heilumaan. Ja muistetaan se, että liian jyrkkiä mutkia ei saa riittää tehdä ja saha pitäisi koko ajan työntää nimenomaan eteenpäin, ei yhtään sivulta. Ja sen jälkeen, kun on päästy tänne apusahausviivalle, otetaan kone pois tuolta ja sahataan apusahausviivaa pitkin sitten tämä ylimääräinen palikka täältä irti.
saatu raketti sahattua, niin sitten sahataan vielä täältä päädystä tämmöinen pieni kolmiosahaus ja sitten sen jälkeen pyöritetään samalla tavalla kuin tuo keulakin. Ja nämäkin voi tosiaan piirtää sitten nämä apuviivat taas tänne, mitä pitkin sahataan. Noin, ja sen jälkeen sahataan näitä pitkin sitten tuosta, niin saadaan tämä häntä tältä irti. Nyt kun on saatu tämä sahattua irti täältä pikkusen viivan ulkopuolelta, niin seuraavaksi sitten hiotaan ja viimeistellään tuo pinta. Sillä tavalla saadaan tästä täysin siisti. Sitä varten tarvitaan hieman tuki ja hieman paperia. Mikä tahansa puupalikka periaatteessa kelpaa. Semmoinen ihan oikea teollinenkin tuki voisi olla ihan hyvä, mutta me käytetään nyt tässä tämmöistä pientä visakoivupalikkaa. Hieman paperi siihen ja sen jälkeen kannattaa tukea tuolta toisella kädellä kunnolla tuo kappale tuota höyläpenkkiä vasten ja mahdollisimman suorassa kulmassa nyt lähtee hiomaan tätä, jotta sitten tästä pinnasta saadaan semmoinen, että sitä pitkin on helppo piirtää ja sahata tai jyrsiä sitten se varsinainen dekki irti tuosta laminoidusta kappaleesta. Noin, nyt on saatu mallinne tehtyä loppuun ja seuraavalla videolla siirrytään sitten tekemään muottia.